No niin, tässä sitten ollaan Jollaksen keittiössä. Tukka on nutturalla täällä sivussa takana. Mä en yleensä tykkään pitää hiuksia kiinni. Mutta nyt kun oli sairaalassa ja on kipeänä, niin toisaalta se nyt ei ole mitään väliä, että miten hiukset on, kunhan tässä on niin kuin nämä serppi laskee, eli nämä tulehdusarvot. Ja tällä hetkellä niin kuume on 38,8 ja ihmiset on aina ihmetellyt, että musta ei välttämättä sitä näe. Että onko mä kipeänä tai onko mun korkea kuume. Että 2 päivää sitten mulla 39,5. Ja silti oli jonkun verran energiaa. Ei ole sillä tavalla, että en mä jaksa mihinkään kaupungille. En tietenkään jaksaisi lähteä mihinkään. He ehdotti, että joko sairaalaan mun pitää jäädä ainakin viikoksi. Tai sitten ehdotti mulle kotihoitoa, että 3-4 kertaa vuorokaudessa myös yöllä niin kotisairaanhoitaja käy mua hoitamassa. Ja mä valitsin tietysti kotisairaanhoidon, nyt kotona on aina kivempi sairastaa. Mä en nyt tällä hetkellä kauhean sairaalta ehkä näytä, koska mut on laittanut tässä meikkiä naamaan ja muuta ihan sitä varten, että mä olin sopinut, että tuossa meidän naapurissa Jollaksessa niin kävin katsomassa semmoista aivan ihanaa pientä suloista koiranpentua, josta mä nyt haaveilen. Itse asiassa ei ole koiranpentu, vaan se on ihan melkein kohta täyskasvunen, mutta semmoinen hyvin tosi pieni kokoinen koira. Ja mä oon aina haaveillut niin sanotusta teekuppikoirista. Se ei ole teekuppikoira, kun niitä ei Suomessa itse asiassa mun käsittääkseni edes myydä. Mutta kuitenkin niin kohta mun pikku pupsi tulee tänne. Koiran nimenkin on jo päättynyt. Mä ajattelin antaa mun uuden pikkukoiran nimeksi Coco Chanel. Tyylikkäästi tietysti. Pariskunta tuo sen tänne näytille ja sitten pariksi päiväksi hoitoa. Ja sitten aletaan Julian kanssa katsomaan leffaa ja yritän nukkua niin paljon kuin mahdollista, että selvitään tästä. Eli mulla on todettu vakava munuaistulehdus ja yli 200 euron tulehdusarvot. Ja sitten otettiin testejä parista muustakin sairaudesta, mutta ne selviää tuossa vähän myöhemmin siitä lisää. Tässä asunnossa ihan selkeästi näkyy, että täällä asuu pelkästään naisia, koska täällä on tällaisia ja esineitä kuin pinkkikäkikello ja nassusta tehty taulu. Eli Nassu on mun ensimmäinen koira, minkä mä hankin. Ja Nassu täyttää 30. heinäkuuta 2 vuotta. Mulla on 29. heinäkuuta synttärit, eli meillä on peräkkäisenä päivänä syntymäpäivä. Täällä on tämmönen hyvin keväinen sisustus, niin kuin näkyy. Tulppaani verhot. Nassu, missä Nassu on? Nassu äsken haukkui täällä taustalla. Täällä on Julian tauluja, siis Julian tekemiä. Nämä taulut esittävät kuulemma minua. Sitten joku henkilö, joku fani osti vaan lähetti mulle tämmöisen aivan mielettömän upean taulun. Tekstissä lukee, että älä koskaan sano, ettei kukaan pidä sinusta. Maailmassa on miljoonia ihmisiä, jotka eivät vielä tunne sinua. Tää on tosi hauska tää taulu. Tässä lukee Kitch my ass, missä on niin kuin mun mielestä tosi hyvä asenne. Ja ihan sikamakeit pupuja. Niin kuin kiss my ass, näädät. Kiitos vaan teille muuten myös kodin murrosta. Tämän taulun päälle oli maalattu Julian punaisella öljyvärillä kuora. Että sillä tavalla kiitos vaan suomalaiset. Ja sehän nyt on aika selvää, että näädät niin sanotusti sen teki. Täältä löytyy mun ja Arton yksi häälahjoista. Tää on aika porno tää taulu. Tää nyt ihan ilmiselvästi esittää erästä asiaa. Jokainen saa sitten tietysti tulkita, että mitä se esittää kenenkin mielestä. Ja täältä löytyy erilaisia valokuvia. Ei näytetä vanhempien kuvia nyt ollenkaan. He eivät halua olla missään julkisuudessa, mutta tässä näytetään upeita kuvia Juliasta. Juliahan voitti Glam Star of the Year-tittelinkin. Sitten siinä Julia oli Playboy-kuvauksessa Havailla. Mauilla. Kyllähän tässä kuvauksia edelleenkin tehdään, että tuossa taisin olla, olisi joka on 26 tai 27, nyt mä oon
33, että nyt mitenkään vanha vielä tässäkään iässä. No, tässä on sitten tämmöinen Johanna Tukiainen taulu. Ja koko taulu on pelkästään Johanna Tukiaista. Joku taas nyt saa siellä idean, että vitsi mikä narsisti. Mutta narsismi edelleenkin on eri asia kuin se, että joku laittaa vaikka oman kuvansa jonnekin seinälle. Voin näyttää tässä, että tästä on eri vuosilta. Tuossa mä oon aivan ihanan mopsin kanssa. Sain Tropesissa juhlin mun 30-vuotissynttäreitä, jossa Julia myös oli mukana. Sitten tuossa olen ilman meikkejä. Syön tommosia vaahtokarkkitikkareita. Siellä oli kaikki aivan ihania vaahtokarkkikakkuja ja vaahtokarkkitikkareita ja niin edespäin. Sitten tuossa on Maria Talkshowsta. Nämä ei tosiaan hirveän vanhoja kuvia, nämä on aika uusia. Tämä oli taisi olla helmikuu tai maaliskuu 2011, kun olin Nassun kanssa ja Arton kanssa Maria Talkshown vieraana. Ja sitten tuossa on Seiskan ottama kuva Kialas Hääsviitistä Saariselältä Lapista. Ennen hääyötä. Tämmöinen ruusukylpy. Tämä on sieltä Häistä, Lapin Häistä. Tuksu menee naimisiin TV5:llä ja sitä nyt ei ehkä, mä en tiedä onko vielä YouTubessa, mutta jos ei ole, niin se kyllä tulee sinne. Se oli ihan hyvä ohjelma, ihan siisti ja makea. Mä tykkäsin tosi paljon tuossa pitkästä valkoisesta viitasta ja mulla oli tämmönen iso, mikä tuossa näkyy, tämmönen ruusukori. Se oli ihan täynnä niin kuin ruusunlehtiä ja sit mun pikkusisko Jasmin oli morsiusneito ja heitteli ruusunlehtiä niin kuin jääkirkon alttarille. Ja sitten siinä on Maria Talkshowsta. Mulla on niin kuin hyvä ilme siinä. Sitä huomaa, että tähän haastateltiin liittyä Artoon niin kuin ilmeistä päätellen. Ja olen aina rakastanut Disney Worldin satuja. Siinä on Lapin meininkiä, kun Lapissa on tullut matkusteltua aika paljon. Siinä on kuva Miamista, Miamin vuosilta. Siellä on kanssa käyty paljon. Siinä on upea kuva Juliasta ja Jasmiinasta, mun kahdesta kauniista siskosta. Siskoksesta ja prinsessa Ruususen linna, tällainen upea kristallilinna ja Julia on todella seksikäs kuva Amerikan Playboy-kuvauksista Hawaiin Mauilta. Jaa, elikkä niin, mä soitan myös pianoa, mutta mä annan teille pianoesitysnäytteen sitten kun olen nukkunut kunnolla, levännyt ja kuuma on päässyt laskee. Tässä on mun ja Julia voittamia palkintoja, eli Glam Girl Finland 2005, tämä voitti Julia. Tosi upea. Ja mä voitin tämmösen kuin Most Talk Glam Person 2008, Johanna Tukiainen. Tässä on sitten jostain. Taisi olla Kutemajärven seksifestivaalit, erotiikkamessut, missä me oltiin Julian kanssa esiintymässä. Näitä erotiikkafestivaaleja mä välillä on tehnyt keikkaa niissä, olin itse asiassa just nyt. Viime viikonloppuna Oulun erotiikkamessuille esiintymässä. Iltalehden taulu minusta ja Juliasta. Ja tämä oli Iltalehden kannessa tämä kuva, jossa on upeat tämä käsi. Nyt kertoo siitä, että olen edelleenkin sairaana. Niin siinä on upea Julia ja Johanna. Kari Pekosen ottama kuva. Mitäs tässä tekstissä lukee? Siinä lukee, että sisarukset Johanna ja Julia Tukiainen arvostavat miesten lehtiä enemmän kuin missikilpailuja. No jaa, ei se nyt ihan niinkään mene. Julia, mun siskohan pääsi Amerikan Playboy-lehteen, mikä oli minusta erittäin upea saavutus. Jostain syystä sitä ei hirveästi uutisoitu Suomessa jonkun verran ja sitten ohitettiin. Mutta täältä löytyy paljon tällaisia upeita tauluja ja kuvia meidän kodista. Siinä on Maria Talkshowsta, Arto ja minä. Pussaan Nassua. Tää on ollut muuten MTV3 tuolla viihdeuutisissa aika usein tää kuva. Sitten siinä, tää on yksi mun lempparikuva, mitä on otettu ja tää on 7 päivää lehden kuvauksista. Gielas Hääsviitistä, Saariselän Tunturihotellista. 26. vai taisiko olla 25. helmikuuta 2011, kun mentiin Arton kanssa jääkirkossa naimisiin. Oli upeat häät, mutta valitsin vaan valitettavasti väärän miehen. Ja
siinä ollaan sitten Arton kanssa Marja Talkshowssa. No niin, eli tämä on siis 11. toukokuuta 2012. Ja nyt esitellään Julia Tukiainen, Johanna Tukiaisen sisko, joka on laihtunut 11 kiloa. Tuossa TV5 teki aivan järkyttävän törkeän dokumentin sekä musta että Juliasta, jossa meistä annettiin mahdollisimman paksu ja negatiivinen kuva muutenkin. Paksu? Niin. Okei. Onks me parempi ihminen nyt, onko? Mä oon laihtunut 11 kiloa, mut siis onko mä parempi ihminen, kuin mä olin aikaisemmin? Ei tietenkään. Ei se ihmisestä parempaa, mut Julia onneksi. Tässä on Johanna, joka tässä taustalla kommentoi koko ajan, niin mä sanon vaan sen, että on Julia onneksi nähnyt sitä ohjelmaa, koska Julia on saanut sellaiset raivarit, että sellaisia raivareita jos nähty. Mähän sain raivarit ja me ollaan kyllä tehty Julia kanssa molemmat siitä poliisille. Ja mä oon tehnyt mun juristille tutkintapyynnön TV5 ohjelmasta ja siis siinä oli taustapiruna ja ketkä siis ei taustapiruna, vaan ne, jotka siitä on vastuussa siitä ohjelmasta, on tuotantoyhtiö Metropoli, Metrotuotanto Oy ja Jekku-tuotantoyhtiö, tietysti TV5 TV-kanavana, joka sen on ostanut. Siellä on joku ihminen, joka se ohjelma ostanut sisään. Niin. Mutta tässä nyt esitellään Julian uusi lukki, Julialla make Marilyn Monroe-paita. Ja Julia on tosiaan 11 kiloa lähtenyt, mikä tietysti näkyy. Se näkyy päästä jalkoihin, se näkyy jaloista päähän, se näkyy päästä jalkoihin. Tämä jännä, mitä tämä laihtuminen näkyy heti saman tien. Mutta jos täällä on yksi lihonut, niin se on Bonzo. Bonzo oli Tukholmassa hoidossa. Ja mä voin näyttää Bonzo. Nyt tässä on käynyt niin päin, että emäntä on laihtunut 11 kiloa, mutta koira on lihonut ja koira on lihonut ja kunnolla. Kato, passo. Possu yrittää karkoon. Tässä on nyt käynyt tälleen, että siis mä oon laihtunut 11 kiloa, mutta mun possu on lihonut 2 kiloa. Mun mielestä se oli ollut 5 kiloa tai 6 kiloa ainakin. Honi, ei se nuolemalla parane. Läskikoovat. Honi, ei ne kilot lähde nuolemalla. Ei kun Bonzo joutuu nyt jollaksessa dietille. Jollas dietti. Jollas dietti. Howdy ho. Jos mun pitää valita, otanko koiran vai rakkauden, otan koiran. Mitä sä oot niin syötä? Sä voit vaikka syödä oikein. No ei oikeasti voi syödä. Ei missä Kiinassa olla. Eikö siis mulla ihan mieletön niin kuin koira fetissä. Fetissä? Tuo kuulosti vielä pahemmalta. Ai. Huhhuh, Julia. Ai koira fetissi. Täällä on makea tällainen pinkki kristallikruunu. Oikein tyttömäistä. Ja sitten tuolla on meidän kolmannen sisko Jasminan maalaamat taulu. Niin, täällä on tarina täällä taululla. Joo. Niin, tästä piti tulla mun tatuointi. Oho, tämä on sairaan upea. Vitsi, Jasmin alki on meidän siskolla on myös Joo. taiteellisia lahjoja. Niitä näyttää olevan aika erittäin hyvin makeat. Niin, tää on edelleenkin auki tää problematiikka, että ottaako vai eikö ottaa. Mä haluaisin tohon tämmösen ison enkelin, niinku tossa. Mm-hmm. Eikä kellohan on nyt siis yksi yöllä, sen takia Julia ilman meikkiä, mut Julialla on tullut oikein söpöä pisamia. Mä zoomaan pisamia. Ihanat söpöt pisamat, ne on tyttömäisiä, tosi tyttömäisiä. Söpö Julia. Mun rakas sisko, joka on tällä hetkellä, minkä ikäinen Julia on? 26, 28. Mikäs sun mies Ihanne on? Komea. Sex appeal. Karisma. Seksikäs. Ei arvata.
katsoo, kun silmät lursii. Silmät lursii. Hauri haua. Peace. Mulla on täällä Facebookissa just nyt tän mies, joka on hyvin loukkaantunut mulle, koska mä sanon, että mä rakastan enemmän Bantua kuin sitä. Mä laitan hiukset tosta. Noi. Oh. Se on tosi vihanen. Kato. No, I love my dog. So, you don't need a man. No. Then what? Ei, kun siis bonsa tulee huomenna. Makee pinkki, kristallikruunu, kaikki on pinkki. Elikkä joo, Julia on miesmaku. Mun kaikki miehet pitää sanoa, mä oon joskus ennen kuin mä oon mennyt nukkumaan, niin mä oon miettinyt, että jos ne sais kaikki niin kuin samaan tilaan ja sit kutsuttais ihmisiä arvioimaan heitä mun ex-kokoelmaa, niin ne pitää sanoa, että aikamoinen kokoelma. Et, missä mielessä aikamoinen kokoelma? No siis ihan helkuten hyvännäköisiä miehiä. Ja siis tosi seksikkäitä. Ja tosi niin kuin vaikutusvaltaisia ja pelätti pää. Mutta että tällä hetkellä mä oon sinkku, joo okei, mä oon sinkku. Mutta että sanotaanko näin, että Bonzo on yli kukaan tallaa. Kuka Bonzo? Bonzo on mun koira. Minkä rotune? Mopsi. Ja se on aivan ihana mopsi. Se muistuttaa mun mielestä, muistuttaa semmoista, no minipossuthan kasvaa aika isoksi. Se muistuttaa mikropossua. Kuorsaa, se on aivan ihana. Okei, mutta kerro siis sun mies ihan tästä. Luettelepa nyt niitä ominaisuuksia. Herrasmies. Pitää olla semmoista karismaa. Elikkä karismalla, mä puhun, että se ihminen tekee niinku, se tekee semmoisen niinku olemuksen. Elikkä kun sä oot hänen seurassa, niin sulla tulee semmoinen olo, että wow. Et sen miehen pitää olla semmoinen niinku vaikutusvaltainen. Hei honey. Honey bunny honey. Honey honey honey. Niin elikkä siis se, sen miehen olemus niin pitää olla vaikutusvaltainen ja sen mitä muuta. Mites tää tarina tästä jatkuu? Killette. Siis joo, siis ei mikään semmoinen, niin kuin, että painetaan niin kuin maahan tossun alla. Ei sillä tavalla kiellette. Mutta siis sillä tavalla kiellette, että ottaa naisen huomioon. Niin sen minun pitää olla semmoinen, että se haluaa viedä sut piknikille puistoon, se haluaa viedä sut ajaa formulaita. Ei, mutta siis sen pitää olla semmoinen, että se haluaa niin kuin toteuttaa sun kanssa elämää, se haluaa toteuttaa sun kanssa asioita, se haluaa niin kuin saada sut villeksi, se haluaa luoda unelmia sun kanssa. Ei mitään semmoista, että helvetti soikoon olla kalsarit päällä himas koko ajan ja kukataan takana nukettä. Ei! Julia sanoi ei. Asiat tuli hyvin selväksi. Kiitos tästä haastattelusta. No niin, eli sitten vielä sellainen juttu näistä koirista ja miehistä. Eli monesti, jos on huono mies, kuten mun edellinen aviomies oli, niin koirat voivat olla paljon ihanempia ja suloisempaa seuraa. Ja ylipäätään koirahan on sellainen, joka rakastaa pyyteettömästi ja odottaa aina kotona isäntäänsä ja kiintyy ihan täysin ja he eivät petä ja heihin voi luottaa. Joten suosin koiria, totta kai suosin myös miehiä, mä haluaisin lapsia, mä haluaisin perheen, mutta
Tää nyt on tilanne tänä kohta tuossa pikkupentu. Mulla on ihan selkeästi vauvakuume, koska mä haalin nyt niin hirveästi näitä pikkukoiria koko ajan. Olen käsi. Itse asiassa käsi ei ole kipsissä, vaan mulla on katetri tässä ja sitten tässä on otettu verikokeita ja vaikka mitä. Pitkin yötä, pitkin päivää, pitkin 2 vuorokautta. Mä olin itse asiassa Hartmanin sairaalassa. Olin tossa koko... Milläs nyt? Ambulanssi tuli hakemaan mut viime yönä 11 ja tänään tossa 2-3 paikkeilla päivällä pääsin sit sieltä pois. No niin, eli täällä on mun ensimmäinen koira, jonka mä koskaan hankin. Tää on sekarotunen, mutta tää on aivan ihana. Ja tää on Kiinan palatsikoiran Tibetin spanielin risteytys nimeltä Nassu, joka tottelee myös nimeä Nasu. Ja Nassu on poikakoira ja Nassu on tosi kiintynyt muhun. Ja me nukutaan yhdessä ja me ollaan kuin paita ja peppu. Ja Nassu on myös seuraamua joka paikkaan. Ja nyt tässä, kun Arto lensi takaisin Lappiin ja itse asiassa sitä, niin me ei tarvitse enää oikeastaan mainita ollenkaan. Mutta tää on sellainen veijari, että tää aina on mua vastassa, kun mä tuun kotiin. Ja tähän voi aina luottaa, tähän koiraan. Tää on semmonen, että tää ei petä eikä jätä eikä yhtään mitään. Ja tää on tosiaan sitähän mulla on lisäksi Yorkshiren terrierejä ja nyt on tulossa yksi uusi pentu tänne testattavaksi pariksi päiväksi, että jos ostasin semmoisen ihanan uuden tulokkaan. Yorkit on tuolla Tukholmassa hoidossa tällä hetkellä. Ja samoin Julian Bonzo Mopsi. Itse asiassa Bonzo Mopsi, se on jotain sukuna sulle, koska niillä on molemmilla tämmöset niinku vähän litteet naamat. Sä toit puonon. Tämmönen pyöreät litteet naamat. No niin, tässä on nyt tämmönen aivan mielettömän ihana pikkusöpöläinen. Ja tää on erikoisen pienikokoinen chihuahua. Kaikki chihuahuathan on tosi pieniä, se on maailman pieni koirarotu. Mutta tää on kuitenkin jo melkein vuoden ikäinen. Se on kuitenkin näin pieni. Tää on vajaa 2-kiloinen tää koira. Elikkä tää on tämmönen harvinainen mini chihuahua. Eli mikä teacup-koira nyt onkaan, mut luomu sellainen. Ja mulla on 2 päivää nyt, tää on täällä Jollaksessa hoidossa. Ja 2 päivää mulla on aikaa päättää, että ostanko mä tän söpöläisen vai en. Mut kyllä tää niin lutunen ja aivan ihana on, että kyllä mä oon ajatellut, että en mä usko, että mä voin päästä tästä irti. Tää on aivan mielettömän ihana tyttökoira. Ja sit mulla oli täällä erilaisia nimivaihtoehtoja. Mä ajattelin sellaista kuin Tinkerbell. Tinkerbell, okei, se on Paris Hiltonin chihuahuan nimi. Sitten mä ajattelin sellaista kuin Lollipop. Sitten mä ajattelin semmoista kuin Bebe, mutta Bebe-nimeä mä en voi käyttää, koska Julia haluaa sen nimen omalle koiralleen. Ei voi varastaa toisen ihmisen keksimään nimeä. Sitten Loco-nimeä mä ajattelin, koska se oli niinku Mickey Rougen chihuahuan nimi. Mutta nyt mä keksin aivan ihanan nimen tälle tyttökoiralle, semmoisen kuin Coco Chanel. Tässä on nyt sitten uusi tulokas Johannan koiraperheeseen, Coco Chanel. Coco Chanel on tässä. Pikku tyttö, tosi miniatyyrikoira. Kello on nyt 2:05 yöllä. Ja täällä Suomessa ja Helsingissä toimii erittäin loistavasti tämä kotisairaanhoito. Niin mulla käy kotisairaanhoitajat sitten on hoitamassa ja mulla on kanyyli kädessä. Ja mä saan tämmösen suonen sisäisen lääkityksen. Niin mulla otetaan aina ensin lämpö ja sitten annetaan tää lääke. Ja huomenna tulee sitten ottaa enemmän kokeita. Olikohan ne, miten laboratoriokokeet? Joo, verinäytteet. Verinäytteet. Ja verinäytteestä näkyy sitten tulehdusarvot, että missä mennään ja sillä tavalla. Eli otetaan tässä nyt ensin lämpö. Mä annetan lämpömittari. Joo.
Onko kipeä olo? No, mulla on hirveän paljon olo helpottunut tämän, sen jälkeen, kun mä Hartmanin sairaalassa, niin se virtsateinfektio antibiootti hajauttanut niin kuin yhtään mitään, mutta ei tietenkään se auto, jos on munasaltaan tulehdus. Mutta tämä lääkitys, niin se alentaa kuumeen niin kuin hyvin nopeasti. Et 40 se putos ihan saman tien lähti niin kuin alas, mutta se ei silti tarkoita sitä, että olisi terve. Et niin kuin sen kyllä sen tuntee itsekin. Se tuntee itse tosi hyvin. Et me just eilen puhuttiin, täällä useampi sairaanhoitaja käy päiväaikaa ja sitten yöllä käy yhden kerran, niin juteltiin siitä, että et se ei kerro nyt tässä sairastapauksessa yhtään mitään, että onko lämpöä ollenkaan, että vaikka olisi alle 37, eli siis ei olisi lämpöä, niin ei tarkoita, että on terve. Että siinä kuitenkin niin se voi yhtäkkiä tulla takaisin päälle sitten se sairaus iskeä. Joo, tää on semmonen sairaus, että tähän kuoli ihmiseen vaikka kuinka paljon. Ei siitä kohta 40 vuotta aikaa, 50 vuotta aikaa. Meillä on itse asiassa ne meidän isoäidin kaksi veljeä, jotka kuoli tähän sairauteen, niin ne oli kuollut sillä tavalla, että ne tuli ensin munuaisaltaan tulehdus ja sitten tuli verenmyrkytys ja kuoli siihen verenmyrkytykseen. Mä kävin tänään, pesin mun tukaan, niin mä sain semmoisen kumihanskan tähän päälle ja sitten mä laitoin vielä Body Shopin semmoisen toisen semmoisen niin kuin käsineen vielä lisäksi siihen päälle, että mulla oli kaksi käsinettä päällekkäin. Teippi on nyt irti, mutta täytyy vaihtaa. Kuka pikkunen siellä menee? Tää ei aina varma, onko tässä koira vai onko tässä liito-orava vai onko tässä fretti vai? Mikä täällä oikein on? Mikä täällä oikein liikkuu täällä sängyssä? Upeasti on lääketiede kehittynyt, ei voi mitään muuta sanoa. Ja sit mä oon kuullut, että siis Suomessa nimenomaan terveydenhuolto ja siis tää kaikki mitä täällä hoidetaan, niin siis tää on ihan huippuluokkaa. On ja jo koulutus. Ja koulutus, joo. Siis siis aivan loistavaa itse asiassa. Et kyllä siis mä näin sen silloin, kun mä 3 vuotta sitten sain sen malarian. Se oli vielä vaikea vakavin. Se oli se malaria falciparium nimeltään, se aivan malaria. Niin miten nopeasti se reagoitiin ja miten hyvin se hoidettiin, niin se oli kyllä siis ihan uskomattomalla. Niin kun, se oli tosi upea. Ja sitten tämä, mä just kehuin, mä laitoin Facebookin statukseen, että kuinka arvokasta työtä sairaanhoitajat tekee. Että niin kuin tällaista, että kotihoitajatkin, että käy potilaiden luona ja hoitaa, niin tämä on tosi hienoa, tosi arvostettavaa. Että näitä hoitoaloja pitäisi ja sosiaalialaa ja kaikkea arvostaa kyllä paljon enemmän. Ja palkatkin pitäisi olla paljon korkeammat, kun jos ajattelee, että sit kaikki tommoset IT-ala ja kaikki teknilliset alat, niin niissä on kuitenkin, ja kaupalliset alat on niin hyvin palkattuja, mutta sitten tämmöiset alat, mitkä pelastaa ihmishenkiä, niin ja sitten niinku muutenkin raskaita, niin jäin on niin. No en mä nyt tiedä, kyllähän ihmiset tietysti arvostaa tätä työtä. Just vitsailin, mä kirjoitin huomenna se julkaistaan, niin Seiskan blogin, niin mulla se Hartmanin sairaalassa, niin mä ihastelin siellä, kävelin koko ajan ohi, tosi komeita sairaanhoitajia. Semmosia miespuolisia, oikein siis tosi hyvän näköisiä, mä katsoin ihan, että ei ole totta, ruskettuneet lihaksikkaat, semmosia mielettömiä, toi sinne mulle sairaalalounaa, mulla oikein
Mä yleensä tykkään saada ruoasta. Mä tekee illalla sen vastaan. Se on ruoan. Sitten kun siellä oli niitä, mä luin sieltä netistä, kun siellä niitä arvostelijoita aina riittää, niin kun jotkut oli ihmetellyt, että miten mä voin sairaana poserata jonkun pikkukoiran kanssa ja meikkiä kasvoilla, jos mä oon kipeänä, niin ihan tiedoksi vaan, niin mulla on tämmöset kestolipset, jotka kestää 3 viikkoa silmissä, että vaikka olisin 40 asteen kuumessa, niin mulla on silti nää ripset. Tästä vähän suomalaista mentaliteettiä, että nyt on näitä vielä niinku. Johanna on pipi. Niin pieni käsi. Mulla on monet sanat, mulla on pienet kädet. Mulla on aika pieni jalkakin. Mulla on niinku, mulla on jossain vaiheessa 36,5, mutta sit se oli nyt mulla on 37. Joo. On taas käsipaketissa ja huomenna tulee 10:00 aamulla tulee sitten seuraava hoitaja, joka antaa uuden lääkityksen sitten taas. Ja tätä rataa jatketaan. Ja sairaslomaa tosiaan 17. toukokuuta asti ainakin määrätty, että se on kyllä niin kuin sillä tavalla, että kun oikeudenkäynnin pitäisi 15. toukokuuta olla, niin se jos mikä niin on tietysti pätevä, että se on sairas lääkärin määrämä todistus, että olen oikeasti, mulla on vakava sairaus, että jos niin kuin jotkut poliisit meinaa mut väkisin raahata johonkin oikeuteen, niin mä pyörän kyllä siihen paikkaan, että siitä oikeudesta joka tapauksessa tulisi mitään. Mä tiedän nyt jo, että mun hermot ei kestäis, että mä pyörtyisin sinne oikeussaliin. Että ei mä sinne yrittää kannata vielä. Bye bye. Bye bye. Eikä tässä on Bonsu, joka Tukholmassa lihos. Mutta mun näkemys on se, että tässä ei ole kyllä 3 kilosta, vaan mä sanon sitä ainakin 5-6 kilosta kyse. Ja siinä on chihuahua, joka painaa kilon. Siinä on kilon kokoinen chihuahua ja siinä on molemmat tyttöjä. Bonzo Mopsi, tytössä kuuluu olla kunnolla massaa. Bonzo siellä tuijottelee, että mitä sä sinä mua oikein tuijottelet. Siellä menee ketun poikana. Tämä koira Bonzo Mopsi nimeltään ei pidä tuksuvihaista. Tässä pitäisi olla puhekupla tämän Mopsin päällä, että tuksu dissaa ja painokaa. Jonnekin, en sano minne. No niin, moi. Tässä on Johanna Tukiainen. 11. toukokuuta 2012 ja mä oon tässä tämän mun aivan ihanan pienen tytön kanssa, joka rakastaa mua pyyteettömästi. Hirveen nätti chihuahua, niin kuin näette. Mun kaikissa koirissa, niin kuin ihmisissäkin ulkona, näissä eroja. Toiset on nättejä ja toiset ei. Ja täällä on tämmönen pieni sirokuono ja pikkuinen nenukki ja aivan ihana väritys, eli tämmönen valkoinen tää selkäpuoli. Ja sitten se on tämmönen kultainen toi pää ja sitten musta tää selkäosa. Tässä tummenee tästä vielä ja tää on tosi pieni. Siis tää on aivan pikkuriikkinen. Tää koira on tämmönen niinku mahtuu hyvin käsilaukkuun vaikka. Tämä on 8 kuukautta vanha ja koirahan on suurin piirtein täyskasvuinen vuoden ikäisenä. Eli eipähän tämä tästä kasvu paljon enää mitään. Tämä on tällä hetkellä vajaa kiloa, ehkä mä sanoisin 800 grammaa. Et varmaan ihan aikuisena niin ei tästä 2 kiloakaan tule, sä otat vähän päälle kiloa. Niin mä luulisin, niin me nukuttiin koko viime yö yhdessä. Tälleen poski poskeen vasten me nukuttiin koko Chanelin kanssa. Glamorous Girl on tämän tytön ristimä nimi. Glamorous Girlkin olisi kiva.
Mut Glamorous Girl, niin se on vähän pitkä se nimi, niin se on vähän vaikea lausuttava, niin sen takia mä vaihdan koko Chaneliksi. Plus et, koska tää on pähkinänruskeita koira, niin mun mielestä jotenkin näyttää kokolle. Tässä on sit näkyy näitä lääkepusseja, että mitä kaikkea mä oon ollut kotihoidossa nyt tai kuinka kauan. Ja mullahan on sairauslomaa nyt määrännyt jo 3 eri lääkäriä, eli 5 kulmaa, Helsingin 5 kulman terveysaseman lääkäri. Sitten mä oon määrännyt Hartmanin sairaalan lääkäri. Ja sitten määräs vielä Herttoniemen kotisairaalan lääkäri nimeltä Pauliina. Ja jokainen on antanut sairauslomaan 17. toukokuuta asti, joka on hyvin yksiselitteistä. Se sairausloma ei nyt vaan tarkoita sitä, että niin esimerkiksi tänään mulla olisi ollut keikka ravintola Maikissa ja mä peruutin sen keikan, niin se ei tarkoita nyt vaan keikkaperuuntumisia, vaan se tarkoittaa sitä, että mä en saa sitä jollaksen kodista poistua mihinkään, vaan mun pitää vaan juoda täällä niin paljon karvolla mehuja ja muita mehuja ja vettä, kun vaan lähtee. Syödä antibiootteja. Nyt mulla on ainakin pari päivää katetri poissa kädessä sen takia, että katsotaan, että pysyykö tulehdusarvot alle 100. Ja jos ne siitä taas alkaa pomppaa, niin katetri tulee taas takas. Voi olla, että mä joudun sairaalaan. Mun osaltaan tulehdus menee pahimmassa tapauksessa. Siitä tulee verenmyrkytys, voi tulla myös keuhkokuume ja niin edespäin. Eli nämä oli aika tiukkoja nämä sairaanhoitajat ja lääkärit, jotka mä nyt oon tavannut, että heidän mukaan niin mä en saisi rasittaa itseäni millään tavalla, en edes käydä lähikaupassa ostaa ruokaa. Että se, että jos nyt jostain syystä 15 toukokuuta oikeudenkäyntiin mut pakotetaan ja nämä yleinen syyttäjä tai tuomari, mä en tiedä kuka siellä on se henkilö, joka päättää, että minkä takia lääkäritodistus nyt ei kävisi. Mä en ole ikinä kuullut sellaista, että lääkäritodistus ei kävisi todisteeksi, että oikeuteen on este, ettei pääse tulee. Mutta kuitenkin, niin jos mut sinne nyt halutaan, että on pakko tulla, niin mulla on aina pyörtymisen riski. Mulla on myös se riski, että sairaus uusiutuu ja silloin mun sairausloma pidenee siitä sitten viikolla tai kahdella eteenpäin. Sitä ei sit koskaan tiedä. Et se on tosi ikävää itse asiassa, jos näin käy. Siellä on semmoinen yksi asia, yksi keissi, josta mua syytetään, jota mä en ikinä koskaan tehnyt. Se mua niin kuin ärsyttää tosi paljon, että mä en ikinä joutunut tällaiseen tilanteeseen, että mä syytetään sitä asiasta, jota mä en ole tehnyt. Ja sitten tää asia, että mä oon heittänyt Artoa 7 päivän lehden synttäreillä jatkopileissä hotellipresidentin champagnelasilla monen metrin päästä. Joo, sen jälkeen kun Arto oli pari tuntia provosoinut mua, heittänyt kaikki pöydän juomat mun päälle, mulla oli morsiuspuku päällä. Arto heitti kaikki juomat mun hiuksiin, mun naamalle, mun mekolle, mun päälle. Näytteli keskisormen, näytteli kieltä, provosoi niin pahasti kuin pysty. Hyppeli kuin narri, ihan suoraan sanottuna narriltahan se näytti siellä. Ja lähti kävelemään monta metriä musta poispäin. Mulla meni hermot, mä ajattelin, että mä heitän champagneat sen päälle. Ja oltiin tietysti kaikki siellä humalassa, sillä nyt ei Seiskan Juhe jatkopileillä ole sellaista henkilöä, joka olisi selvinpäin, näin mä uskallaisin sanoille absoluutisti. Mutta niin oli tarkoitus heittää tosiaan tää juoma, mutta se lasi sitten lensi mun kädestä ja sattui osua Artoa päähän aika kevyesti, eihän se osu, eihän siinä mikä sitten laitettu muuta kuin teippiä. Mutta että mikä tässä nyt on musta uskomattominta on se, että mitä netissäkin nyt mä oon kirjoituksia ja muuta lukenut, että mua uhkaillaan, että Hämeenlinnan naisvankila kutsuu, niin millä ihmeen perusteella niin joku vankila kutsuisi mua sen takia, että mä heitin miestä, joka on umpinarsisti, sitä tietysti on taas täytyy erikseen todistaa, että Arto on umpinarsisti, mutta mä heitin umpinarsisti ja päähän champagnelasilla, kun tämä kyseinen mies on kuristanut mua noin 15 kertaa ympäri Suomea, joista suurin osa syytteistä hylättiin, koska ei ollut todistajia. Mutta sitten nyt tässä ainakin yhdessä keississä, joka tapahtui ensin keskustassa, niin siihen on todistaja. Ja mä ehdin soittaa hätäkeskuksen onneksi viime tipassa. En välttämättä edes olisi tässä puhumassa tällä hetkellä, ellei mä ehtinyt soittaa hätäkeskukseen. Mähän on pelastanut monta kertaa itse asiassa on pelastanut mun hengen sillä tavalla, että mä oon saanut käväännettyä mun ranteeni irti Arton puristuksesta. Pari kertaa on pelastunut sillä tavalla mun hengen, että mä oon saanut puuttua Artoon poskeen tai niin kuin raapinut häntä kasvoihin sillä tavalla, että hän on hellittänyt otteensa musta.
sit Arturin bravuri on semmoinen, mitä hän oli tehnyt myös ex-avovaimolle ja haltuulle Ruotsissa, että sit pitää pakkopaidassa, eli laittaa tällaiseen 20 minuuttia tai puoli tuntia, niin laittaa kädet selän taakse ja istuu päälle ja pitää väkisin kiinni. Et Arton oma poika Juha Nolli, joka asuu Ruotsissa, joka tällä hetkellä 18-vuotias, niin Arto oli ollut myös häntä kohtaan väkivaltainen ja hylännyt itse asiassa myös oman poikansa. Ja mä uskallan sanoa nämä asiat sen takia, että mä oon totta ja mulla on todistajat näihin. Eli te voitte ottaa yhteyttä itse Eeva Haltu-nimisen henkilöön ja Juhan Olling-nimisen henkilöön. Hän asuu Linköpingissä Ruotsissa. Ja he itse asiassa on antanutkin jo haastattelun Hymylehdelle just silloin ennen meidän mun ja Arton naimisiin menoa, joka varmaan tuolta jostain vielä löydettävissäkin. Eli he on esiintynyt myös julkisuudessa. Ja Eeva Haltu Arton eksä, niin hänellä oli tarkoitus myös pojalla tulla Helsinkiin. He halusivat tulla tänne oikeudenkäyntiin. He olisivat myös halunnut siellä antaa luonnekuvauksen Artosta, eli he haluaisivat kertoa, että millainen Arto oli ollut kaikkien vuosien aikana ja mitä väkivaltainen ja kuinka Arto oli kuristanut sieltä kertaa myös Eevaa. Jostain syystä myös, en tiedä miksi, mutta Suomen oikeus ei myöskään tähän suostunut. Varmaan siitä se oli ehkä yksi syy, että tämä Eeva Haltu ja Juha Nolling ei liity varsinaisesti mun ja Arton välisiin riitoihin, mutta toisaalta niin kyllähän Eevan todistus niin kun, antaisi todisteen niin Arton luonteesta. Mä juttelin yhden tukholmalaisen juristin kanssa, jota mä nyt on tapaillut, niin hän sanoi, että hän ei ymmärrä ollenkaan, minkä takia tämä ei käy. Että Arton ex-avovaimo ja poika otettaisiin sinne luonnetodistajaksi, koska se ainakin voisi niinku tukea sitä mun sanomaa, koska sit mulla on se huono puoli, että mulla on mun negatiivisen julkisuuden takia, niin monilla ihmisillä on suoraan niinku ennakkoluulot ja ennakkoasenteet mua kohtaan, jotka ei pidä välttämättä paikkaansa ollenkaan. Artohan on myös tehnyt erittäin törkeitä muita tekoja mua kohtaan. Patologinen valehtelu, naisten naurattaminen, umpin rahattomuus, laskujen velkojen maksamatta jättäminen. Hän lupasi hoitaa muun muassa meidän häistä loppumaksut, jos niistä jää jotain maksamatta. Ja nyt mulle tuli tämmöinen iloinen yllätys, kun itse asiassa ei mun kotiin, vaan mä löysin Kalliosta eräältä ihmiseltä tällaisen kirjeen, joka oli mun nimellä tullut, mutta Arto oli yritetty osoittaa, oli Arto osoitteeseen lähetetty Kalliossa. Näistä talvihäistä, tuksuminen naimisiin Lappihäistä on edelleen yli 3000 euroa maksamatta. Ja Arto oli mulle siitä valehdellut. Arto sanoi, että kaikki on maksettu ja kaikki on hoidettu. Ja nyt siellä on tämmöinen sit pyörimässä, tällainen yllätys. Et näitä yllätyksiä tulee koko ajan. Ja mä voisin sanoa, että Arto on niinku ihan täys kävelevä ongelma. Siis kävelevä ongelma, ei voi mitään muuta sanoa. Ja mä en haluaisi puhua tästä henkilöstä enää mitään. Mä halusin enää mainita tämän henkilön nimeä. Enkä puhu tästä mitään, mutta mä valitettavasti joudun puhumaan tästä ihan siitä käytännön syystä, että meillä se oikeudenkäynti tulee. Jos se ei tule nyt tiistaina 15. päivänä, niin se tulee joka tapauksessa ennemmin tai myöhemmin. Se voi tulla, että sitten se tulee syksynä. Sitten se voi tulla, että se tulee vasta ensi keväänä, että se siirtyy vielä vuodella. Ei tiedetä, että mitä tässä tapahtuu. Lääkäritodistukset pitäisi olla päteviä. Mä tosiaan olen myös nauhoittanut Arton juttuja ja valeita viimeisen puolen vuoden ajalta. Mä olin Lapissa Saariselällä nyt kevään aikana käymässä monta kertaa. Ja en ole siis puhelimen nauhoittanut, vaan ihan kunnon virallisille ääninauhoille. Ja niitä ääninauhoja, niin niitä on ihan hirveästi, niitä on monta viikkoa nauhoitettu ja mun pitäisi käydä ne kaikki läpi ja kirjoittaa sieltä kelloajat, että milloin on mitäkin sanottu ja tehty ja puhuttu. Ja siellä on kyllä niin paksua tekstiä, että jos koko Suomi kuulisi sen, niin kyllä mä sanon, että teillä niin kuin mielipiteet muuttuisi aika nopeasti. Et nyt viimeisin lause, mitä mä tuosta ääninauhat kuuntelin, oli tämmöinen, että Arto huusi ihan täyttä kurkkuu mulle, että totuus on perseestä ja totuuden sanominen on bullshittiä. Ihminen, jos on tehnyt ylipäätään ikinä mitä vaan ja mitä tahansa väkivaltaista, niin se on luonnollista, että ihminen kiistää sen. Ja sitten mä kysyn siinä ääninauhalla, että ootko Arto, Länsman siitä tietoinen, että oikeudessahan ei saa valehdella, vaan siellä pitää puhua totta ja siellä ei saa vannoa väärää valaa. Niin
Arto sanoi, että häntä ei kiinnosta. Nämä on kaikki äänenauhoilla, että totuudella ei ole väliä ja kaikki on pelkkää bullshittia kuulemma. Ja sitten siellä on välillä äänenauhoilla tällaisia juttuja, että Arto olen kuulemma aivan sama, vaikka me joutuisin vuodeksi vankilaan. Ja välillä siellä on tämmöistä juttua, että hän haluaa, että mä joudun vankilaan, mikä alkoi sitten kuulostaa siltä, että nämä monet tempaukset, mitä Arto on tehnyt, niin hän on tehnyt ihan tahalle, että niin kuin on yrittänytkin saada mua ongelmia. Miksi mä näistä asioista kanssa tässä nyt puhun on se, että TV5 julkaisi erittäin törkeän televisio-ohjelman, joka oli leikattu ihan tahalleen sillä tavalla, että oltiin siellä 24H kaikki ympäri humalassa ja sitten se oli leikattu niin, että mä huudan ja kiroilen siinä haukun Artoa ja Arto on tämmönen pieni lapin, pieni pressukka, niin kuin, jota mä niin kuin jollain tavalla tyrannisoin, niin mä vaan sanoin, että se on ihan täyttä bullshittia. Arto on kaikkea muut kuin viaton uhri. Arto ei ole mikään uhri. Arto on kiero kuin korkkiruuvi ja miehet, jotka ylipäätään lyö tai puristaa naista, niin mun täytyy sanoa, että mä en heitä kyllä hirveän paljon kunnioita. Kyllä niin kuin se, että väkivalta aina jossain vaiheessa voi olla tapahtunut pitkän parisuhteen aikana, mutta se riippuu, että millaista väkivaltaa. Jos mies niin kuin vaikka kiskasee joskus tukasta monen vuoden aikana tai jollain tavalla nyt vähän käy naisen kimppuun, niin semmoisen nyt voi antaa anteeksi, että ei se musta nyt ole sellainen niin vakava asia, että siitä pitää erota. Mutta tämmöinen tapaus, että se on toistuva, se on jatkuvaa, niin sehän ei lopu koskaan, se vaan pahenee. Niin mä en varmaan näyttänyt näitä, mutta että näin paljon sit mua on piikitetty. Mä inhoan muutenkin piikkejä ja mä inhoan ruiskuja. Musta on otettu verikokeet ihan koko ajan. Ei mitään muuta kuin piikkiä, erilaisia piikkejä, erilaisia suonen sisäisiä, kaiken näköisiä hoitoja. Näitä riittää tosi paljon, mutta se on tärkeä kohta. Toivottavasti Seiska julkaisee tämän nyt seuraavaksi myös, mitä mä sanon. Eli kiitos oikein paljon kaikille sairaanhoitajille, jotka olette mua hoitaneet ja jotka tulette varmaan vielä mua hoitamaankin. Kiitos myös lääkäreille. Ei ainoastaan nyt tässä tapauksessa, vaan myös silloin, kun mä sain sen hengenvaarallisen malarian 3 vuotta sitten, niin mä voin sanoa, että Helsingissä ja Suomessa ylipäätään on aivan erinomainen terveydenhuolto ja varmaan yksi maailman parhaimpia, koska esimerkiksi tällainen, että monessa maassa mä luulen, että mä olisin joutunut tässä tapauksessa virussairaalassa ainakin viikon ja mä olisin vielä siellä tällä hetkelläkin. Mutta se, että mulle annettiin tämmöinen mahdollisuus, että mä oon kotihoidossa, niin tämähän on aivan loistavaa. Ja nämä sairaanhoitajat niin kävi ihan yötä myötä yöllä ja aamulla ja keskipäivällä, niin jatkuvasti mulla on tämmöiset lääkkeet mittaamassa kuumetta ja hoitamassa. Niin ja he tekee sitä työtä kuulemma aika paljon, niin kuin just käy vanhuksia hoitaa kotona ja näin ja vaihtaa vaan vanhuksille vaippoja ja lakanoita ja tekee sehän fyysisesti hirveän raskasta työtä myös. Huomattakaan henkisestä puolesta, niin ei voi mitään muuta sanoa, kun nostan hattua näille työntekijöille, että aivan loistava duuni. Kiitos teille ja Helsingin terveydenhuolto pelaa hyvin. Tämä mun sairaus tähän ja siis tämä lääke, mitä mun sain, niin siis tähän pelastaa hengeä suoraan sanottuna. Koska sanotaan, että 40-50 vuotta sitten mulla olisi annettu pelkästään virtsaniinfektio antibioottiin, niin eihän se tähän vaivaan pure. Sitten piti vielä oikeudessa sanoa, että tässä nyt on sitten se huumeriski. Ja sitten tässä on verenmyrkytyksen riski ja tässä on vaikka mitä riskejä, että lääkärit ja sairaanhoitajat on antanut mulle nyt sellaiset ohjeet, että ainakin 17-18 toukokuuta asti niin pitäisi olla ihan kotona vaan, ettei mielellään käydä edes kaupassa eikä rasittaa itseänsä millään tavalla, että on niin rankka ja vakava sairaus, että vaikka kuumen laskisi ja tulehdusarvot ei olisi enää niin korkea, niin ne voi hyvin nopeasti yhtäkkiä siitä nousta ja ne voi tullakin sitten niin kahta pahempana. Tämä aihe A, pieni kodantonttu Lapista, niin saa loppua kyllä. Mä haluaisin ihan tosissani lopettaa tämän silleen, että tästä asiasta ei tarvitse enää puhua, mutta
tuolla Facebookissa, että kysyttiin, että minkä takia. No on tosi nuori tyttö, teini-ikäisiä, jotka selittää, että eihän ihmiset tiedä ollaankaan, mistä ne edes puhuu. Mutta mä haluaisin lopettaa tämän koko aiheen käsittelyyn, mutta se, että Arto ei ainoastaan mua pahoinpidellyt ja kohdellut kaltoin, vaan myös erittäin pahasti niin kuin pahoinpitelijäksi avovaimonsa Ruotsissa, niin mun mielestä on niin vakavaa, että tommoset miehet kuin Arto, niin pitää saattaa vastuuseen. Että ei se ole muuten oikeudenmukaista, koska mut on kuitenkin tuomittu erilaisista rikkeistä ja paljon niin kuin, ja aika ihan pienistäkin. Jostain naurettavasta pizzeriakahakastakin, niin mä saan sakkoja, niin se, että jos mä saan tämmöisiä tuomioita, niin onhan se nyt väärin, että mies, joka kuristaa melkein kuolleeksi ja pahoinpitelee ihmisiä, niin ei joutuu sit vastuuseen. Mä sanon vielä tämän asian, että Eva Halttu, joka on Arton ex, kenen kanssa hänellä on yhteinen poika Juha Nollin, niin hän sanoi mulle puhelimessa, kun mä juttelin hänen kanssaan tuntikausia, että hänelle on jäänyt niin pahat traumat Arton käyttäytymisestä ja kuristamisesta, että kaulan ja rinnan alueelle, niin ei voinut yli 2 vuoteen koskea ollenkaan. Että hän on naimisissa nykyisin uuden miehen kanssa, suomalaisen miehen kanssa, mutta tämä uusi mies niin ei pystynyt koskemaan kaulaan eikä rinnan alueelle 2 vuoden ajan, koska Evalle oli jäänyt niin pahat traumat tästä Arton kohtelusta. Ja mä voin sanoa, että kyllä mäkin traumat on niin kuin Artosta saanut, mutta en onneksi mitenkään niin pahoja, että mä en pääsisi niistä elämäni aikana yli tai muuta. Että mä oon kuitenkin sen verran kovia kokenut ja niin kuin nähnyt elämää, että onneksi mua ei niin kuin tommonen täys narsisti jostain Lapista niin kuin ei vielä mua museraa, että on niin kuin, mä oon nähnyt, on saanut kovat koulutukset kuitenkin läpi. Ja elämässä kuitenkin tapahtuu niin paljon vakavampia asioita ja ihmiset saa kokea niin suuri vastoinkäymisiä, että eihän nämä mun jutut nyt vielä niin järkyttäviä siis sillä tavalla ole, mutta onhan nämä nyt tosi ikäviä. Ja sit se, että mitä mua on kohdeltu ja mitä mua on kohdeltu mediassa ja mitä saisi suoraan sanottuna täyttä bullshittiin toi TV-vitonen lähetti, joka oli Metropolin metrotuotannon ja kun tuotantoyhtiö on kuvaama ja tuottama ohjelma, niin oli leikattu täysin päin mäntyä ja tehty täysin mun musta maalaamista tarkoituksessa, niin totta kai se on väärin. Eli tämä on 11. toukokuuta 2012 ja tässä ollaan taas Jollaksessa vieläkin ihan sitä varten, että mä oon kotihoidossa tässä kauan aikaa ja tänään otettiin taas verinäytteet ja koko ajan mua testataan ja kotihoitajat käy hoitamassa. Nyt mulla on vielä sitten tässä niin Marko Luhtala, joka on Kuopiosta alun perin kotosi, mutta asunut nyt Helsingissä kauan aikaa. Ja itse asiassa Marko on tuntenut mut ja Arton hyvin kauan aikaa. Elikkä Marko oli itse asiassa Arton kaveri tai tuttava sanotaan näin alun perin. Ja sitten sitä kautta me tutustuttiin. Ja niin kuin Marko on ollut meidän molempien sanotaan tämmönen kaveri, mutta nyt tilanne on ehkä kääntynyt siihen suuntaan enemmän, että Markosta enemmän tullutkin nyt niin kuin mun ja Julian ystäväni. Voisitko kertoa siitä, Marko, että mistä se johtuu, että se käy näin, että Marko ei enää niin oikein dikkaa Artosta? No joo, tämä juttu menee tälle. Mä aluksi niin kuin luotin Arton sille ja hänen puheisiin, mutta mä rupesin sitten omassa päässä miettimään, että onkohan kaikki totta, mitä hän puhuu. Ja mä spekuloin itse niin kuin sitten omassa yksityisyydessä, että toi voi mennä noin. Ja jotenkin sitten tämä luottamus on mennyt Artoon, että mä en enää niin kuin pidän häntä niin hyvänä ystävänä, että mä oon kumminkin tarvinnut hänelle yöpaikkaa mun luota ja sitten olen myös neuvonut Artoa, että kun hän on löytynyt mun ihan naisen itselleen vaimon, että kun naimisiin ovat menneet, että kunnioittaisi ja arvostaisi Johannaa ja Arto on sitten luvannut aina, että kyllähän niin kuin, sopii asioita ja niin poispäin, mutta todellisuus on se, että ei kukaan aviopuoliso lähde, tai siis mies lähde
oman voimansa luota karkkuun tota, ja piiliskele silleen niin kuin, tota, monta viikkoa. Niin kuin, että totta kai siinä vaiheessa jo vaimo rupeaa hätäilemään, että missä mun mieheni on ja niin edelleen. Joo, kyllä. Ja tota, itse asiassa niin silloin vielä, kun oltiin naimisissa Arton kanssa, meillä oli tarkoitus asua yhdessä niin kuin aviopareilla nyt on, katon, saman katon alla jollaksessa, niin Artohan teki sellaista aika paljon, että meillä ei edes ollut mitään riitaa, vaan yhtäkkiä ovi käy ja mies oli kadonnut. Ja mä en sit tiennyt, että mihin Arto hävisi. Ja nyt sitten sain tietää. Tässä vähän myöhemmin, että hetki, laitetaan tapausille. Mitäs sitten tota, toi Facebook-tilanne, niin Marko Luhtala, niin mitä sä teit tuossa vähän aikaa sitten tota, sä voit kertoa vähän noista Arton Facebook-sivuista, että mitä siellä niin oikein tapahtui, itse asiassa siellä tapahtui kuukausikausia. No joo, no siellä on tota kaikkia stalkkaajia näitä, jotka niinku arvostelee tota ja haukkuu Johannaa niinku tota. Totuushan on se, että näitä ei niinku tunne tota Johannaa persoonana millään tavalla, että heillä on varmaan jokin pakkomiele tota niin tuottaa ihmiselle paha mieli tai heillä ei mitään muuta tekemistä elämässä, ja mä olen sitten puolustanut hyvää ystävää Johannaa Facebookissa ja kirjoittanut Naarille, tota, että jättäkää mun ystävät rauhaan tota, ja hankkikaa oma elämä. Ja suuri osa näistä haukkuista on naisia. Mutta mikä mua tässä kiinnostaa, niin mua kiinnostaa se, että minkä ihmeen takia mies, joka sanoo rakastavansa mua tai rakastavansa mua ainakin koko... Tässä nyt edes 2 vuotta tasa-aikaa, kun me mentiin kihloihin Lapissa ja vuosi sitten mentiin naimisiin. Niin minkä takia mies, joka sanoo rakastavansa mua, niin antaa erilaisten ihmisten julkisesti omalla seinällään haukkua tosi pahasti, hyvin loukkaavasti ja puuttumatta asiaan millään tavalla tai poistamatta näitä henkilöitä, niin eikö tässä ole hyvä kysymys? Joo, tuohon pitää täytyy sanoa, että niinpä. No mitä mieltä Marko, sä oot, minkä ikänä sä oot? Mä oon täyttänyt 9.4.35 vuotta. Joo, eli Marko on kuitenkin ihan elämän nähnyt tai että on jo ikää kuitenkin sen verran, että ei ihan teini, niin tota, mitä mieltä sä oot sitten miehen väkivallasta naista kohtaan? No mä itse otan tuohon kantaa silleen, että mä niinku arvostan miehiä, jotka niinku naisia pahoinpitelee, että mä oon niin väkivaltaa vastaan oleva ihminen ja persona, tota, että mä hyväksyn niinku, oli sitten parisuudet mikä hyvänsä, oltiin kiihdossa naimisissa. Ikinä ei niin kuin mies käynyt naisen käsiksi, koska se on niin kuin automaattista, että miehillä on enemmän voimaa kuin naisilla ja niin poispäin, mutta en hyväksy väkivaltaa parisuhteessa. Ja toi on hyvä pointti munkin mielestä, että miehellä on yleisesti ottaa, että vaikka mies olisi pieni kokonen niin kuin Arto on, että lyhyt ja pieni mies, mutta tota, kuitenkin miehellä on aina voimaa aika paljon ja monesti on enemmän voimaa kuin naisella, niin eikä se ole vaan siitä voimasta kiinni, mutta siitä, että mä oon ajatellut sen niin, että mies on perheen pää ja miehen pitäisi olla niin kuin naista ylempänä ja päinvastoin miehen pitäisi niin kuin kunnioittaa ja arvostaa naista ja kohdella niin kuin kukkaa kämmenellä, niin se, että mies käy naiseen käsiksi ja tota, niin kuin tietysti riippuu, että millä tavalla, mutta että Arto on käynyt hyvin vakavasti. Tosi vakavasti ja useampaan otteeseen, niin se on tietysti myös sit sellainen asia, että et tota, mä en tiedä, mitä mieltä sä oot sellaisista miehistä, jotka niinku jatkuvasti, esimerkiksi Artohan oli sulle valehdellut muun muassa hyvin paljon, eikö ollut? Kyllä. Joo, elikkä, eli Arto ei valehdellut vaan mulle, vaan nyt mä sanon aika monta ihmistä kiinni, jolla hän on tässä selittänyt kaikkea, mutta mitä mieltä sä oot tällaisista miehistä? Kuvailisit sä heitä parilla sanalla miestä, joka jättää velkansa maksamatta, vuokransa maksamatta, katoaa viikkokausiksi, käy oma aviovaimonsa kiinni käsiksi, hakkaa, valehtelee, niin onko tällaiselle miehelle niin kuin jotain? No tuohon mä sanon, että ensinnäkin, että se on tosi paskamaista niin kuin tota, käytöstä ja tota, en arvosta tuommoista miestä, en niin kuin pätkän vertaa sille, että se on todella väärin niin kuin rakasta kohtaa ja niin poispäin. Ja voisi tuohon vielä sanoa sille, että
voisiko mennä vähän itsensä ja katsoa peilistä itseään silleen, että mitä mun päässä liikkuu ja mikä mä olen. Mitäs sitten nyt kun mä sairastuin vakavan munuaiselta tulehdukseen ja mä joudun Hartmanin sairaalaan ja muuta, niin onko Artusta kuulunut mitään? No itse asiassa ei ole. Mä oon yrittänyt häntä tavoitella ja soittaa ja lähettää viestiä, mutta mitään niinku yhteydenottoa ei ole Arto niinku ottanut. Ja mä en ymmärrä, että miksi ylipäätänsä Arto niinku käyttäytyy noin lapsellisesti. Ja pitäisi niinku kumminkin olla huolissaan sille, niinku kyseessä kumminkin on niinku vakava sairas ja tila. Ja Artohan ei ole ottanut myöskään muun yhteyttä. Yksi kysymys vielä. Silloin kun mun Yorkshiren terrieri Viljo-poikakoiran jalka katkesi, niin miten Arto reagoi silloin? Arto oli Lapissa. No itse asiassa hän ei ottanut mitään yhteyttä muhun. Ja mä yritin taas soittaa Artolle, mutta ei mitään ei puhelinvastausta, ei mitään viesteihin vastausta, ei yhtään mitään. Ja kuitenkin Arto asui sun luona viikkokausia. Ilmaiseksi sä kokkasit ruuat, hän ei maksanut sullekaan mitään vuokraa. Elikkä Arto lusmuili, sanotaan näin, suoraan sun asunnossa. Ja sen jälkeen hän ei enää vastaa sun viesteihin eikä soittoihin. Et tässä on niinku tällainen, näin Arto kohtelee kavereita. No, tuo pitää paikkansa. Johan Tukeanu tässä voi. 13. toukokuuta 2012 ja 7. videoblogi jatkuu. All you need is love, right? Do you agree with me? Because I think that life goes like that. Everybody needs love, and we are all looking for that. That's the purpose, that's the meaning of life. That's one of the meanings of the life. But anyways, other meaning of life, toinen elämän tarkoitus, is peace. Hope, joy, and love. Let the love rule. Oikeudenkäyntiin 2 päivää aikaa, jos se toteutuu. Jos toteutuu, niin toivottavasti, toivon mukaan, oikeus toteutuu, koska valitettavasti, vaikka Suomi on muutenhan fiksu maa, terveydenhuolto loistava. Tässä otettiin taas tänään multa verikoe, taas uusi verikoe, eli verikoheet otetaan joka päivä, koska mulla on sen verran vakava sairaus. Niin olen kyllä nähnyt se aika monta kertaa, että oikeudenkäynnissä valitettavasti oikeus ei välttämättä toteudu. Mutta kuitenkin olen kristitty. Mitä minä olen tässä sydäntä, kun tässä ei ole nyt risti, mutta olen kristitty, mutta kristiuskohan kuuluu usko, toivo ja rakkaus. Usko, toivo ja rakkaus. Ja mä oon sitä mieltä, että totuus tekee teidät vapaaksi. Totuus vapauttaa, totuus tekee teidät vapaaksi. Ja näiden Arton ääninauhojen perusteella Arton mielestä totuus ei tee vapaaksi, vaan Arton mielestä totuus on bullshittia. Se on muuten ihan suoraan ääninauhoilla. Arto sanoo, että totuus on bullshittia ja totuutta ei pidä koskaan kertoa. Mä olen päinvastaista mieltä. Mutta onneksi mä alkan nyt tapailla erittäin komeinta tukholmalaista juristia, joka just äsken lähetti mulle tekstiviestin. Hän laittoi mulle viestin, että hänen mielestä mä oon Ferrari ja Arto on Lada, joka on hajonnut. Taksi mycket från Stockholm. Det stämmer. Det kan jag säga att det stämmer. För att jag tänker så också. Jag tänker inte kanske inte Ferrari, men kanske inte jag är med Mercedes-Benz eller något sådär. Men i alla fall, för våra föräldrar har bott i Stockholm för 12 år nu och jag har en syster som heter Jasmin och en bror som heter Joel och de bor också i Sverige. Eli tässä puhuu vähän ruotsia ja vanhempani on asunut yli 12 vuotta Ruotsissa, samoin myös kolmas siskomme ja veljemme. Och jag har nu en pojkvän som också bor i Sverige, förstås jag snackar svenska också. För att de förstår ingen finska och när de åker till Finland, det spelar ingen roll för dem. För att de är inte intresserade av att se Helsingfors eller något sådär. Så tällä tavalla tämä juttu nyt menee. Mitäköhän tähän nyt olisi lisättävää? Lisätään kohta, koska CSI Helsinki
is going strong. CSI Helsinki. Here we go. No niin, iltaa 7 lukea, tai pitäisikö sanoa yötä. Nyt on 13. toukokuuta, lauantain sunnuntain välinen yö ja muutama päivä aikaa enää mun ja Arto Länsimonin välisen oikeuden käytiin 15. toukokuuta tiistaina Helsingin käräjäoikeudessa, jos se tulee, koska 2 lääkäriä kirjoittanut nyt todistuksen, että mä olen sairaana. Ja olen todellakin sairaana, vaikka siltä ei näytä, että mulla on meikkiä ja niin edespäin, mutta verenmyrkytyksen riski niin edespäin, mutta siitä ollaan puhuttu aiemmin. Mutta jos käräjäoikeus nyt jostain syystä ei suostu tähän näihin lääkäritodistuksiin, oikeudenkäyntiä he koskaan kuitenkaan voi peruuttaa, vaan se siirtyy. Minä ja Arto ollaan haettu molemmat sovittelua. Jostain syystä yleinen syyttäjä, joka yllätys on nainen, niin ei suostunut sovitteluun. Niin mun täytyy nyt valitettavasti jo sitten ryhtyä tämmöisiin vähän kovempiin toimenpiteisiin. Elikkä nyt on CSI Helsinki. CSI Helsinki on täällä tänään. Itse asiassa CSI Helsinki on niin kun ollut koko kevään. Itse asiassa alkoi viime syksynä, mistä tietysti Helsinki ei tiedä mitään, mutta sen jälkeen kun meidän kotiin jollakseen murtauduttiin, niin se oli mulle tarpeeksi. Eikä vaan mulle, myös meidän koko perheelle ja mun siskolle Julialle, joka asuu mun kanssa yhdessä. Kukaan ei saa murtautua omaan kotiin, se on raiskaus. Se on verrattuna raiskaukseen. Jos murtaudutaan omaan kotiin ja tärvellään huorit, laitetaan tunkkihuoratekstit niin kuin seinille, öljyväreillä värjätään seinille, eihän ne pitää tapetoida uudestaan. Ei tää siis, omassa kodissa pitää pystyä olla rauhassa. Mut nyt mä kerron teille syyn siihen, että minkä takia mä siellä Lapissa on rampannut. Elikkä Saariselällä nyt tän kevään ajan, niin en oo käynyt sen takia, että mä ajattelin, että mun ja Arton suhteessa tulisi jotain, koska kyseessä on se, että mä oon niinku Ferrari ja Arto on niinku hajonnut Lada, jos sitäkään. Mutta kyseessä on nyt se, että mulla on tämmönen ääninauha ja tää on mun kotiläksy, mitä mun juristit antoi mulle, mitä mä nyt oon tehnyt tässä kipeänä edelleen. Elikkä mulla on edelleen kuumetta ja olen katetri otettu kädestä pois nyt väliaikaisesti, mutta olen antibioottikuurilla ja tää saattaa uusiutua nyt uudestaan yhtäkkiä tää tulehdus. Mutta joka tapauksessa niin mä oon laittanut kellonajat, minuutit ja sekunnit tänne kaikista Arton valeista ja ynnä muista myös siitä, että Arto myöntää ihan suoraan se, että hän on kuristanut mua kaksin käsin ja Arto myöntää itse asiassa aika monta muutakin asiaa. Arto, no käydä kohta läpi. Katsotaan ensin tää. Laitetaan päälle. Noniin. Jatketaan sit, mihin jäätiin. Tää on nyt pikanauhoituksella, eli siis tässä pikanauhoitus päällä. Tässä oli, tämä oli niin kuin nopeutettu nauhoitus, mutta tässä oli nyt esimerkki siitä. Eli nyt mä oon kirjoittanut tänne minuutit ja sekunnit kaikesta. Niin kuin mä sanoin, että mä olen nyt tällainen CSI Helsinki-tutkija. Seksikäs tutkija. Mä oon CSI Helsinki-tutkija, joka tutkii narsistimiehiä ja heidän valeitaan. Ja tässä oli nopeutettu ääninauha. Mutta mä oon nyt ottanut ylös tänne Arton valikoituja lauseita, koska nää menee oikeudenkäyntiin. Elikkä kun mun piti, tää on 7 blogi, nyt on tämmönen videoblogi, eli pari päivää aikaa oikeudenkäyntiin, niin käydäänpä tätä nyt vähän nopeasti ja ytimekkäästi läpi. Elikkä Hetken kuluttua. Okei, hetken kuluttua.
Okei. Niin mä ostin Johannalle tällaisen treffimekon, koska mä haluan, että mun sisko löytää parhaimman miehen, mitä on markkinoilla Ruotsissa. Ei Suomessa! Niin, tässä on tämmönen, mä ostin Espanjasta tän. Tää siis mun isä osti. No isä on ihana. Isä vei mut vaatekauppaan ja sanoi, että saat yhden vaatekappaleen ja valitse minkä haluat. Mä valitsin tän. Niin. Tosi nätti. Naisellinen. Ja sit tässä on tämmönen vyö. Ja sit tää menee olkapää yli. Tää on tosi naisellinen. Mutta siis meidän faija oli niin hyvä, kun meillä on ne marokkolaiset miehet, niin faija oli vaan silleen, että luulet sä, että sä oikeesti voit käyttää tota jossain sultani haremissa. Sitten sanoin silleen, että no en, mutta että sultanin haremin ulkopuolella. Ja sit se vaan sanoi mulle. Että kaikki naiset niissä maissa on hunnotettuja. Mut siis ensinnäkin, mulla ei nyt tullut niin hirveä tappelu sen miehen kanssa mun fucking koirasta, et ei musta mitään harminaista. Okei, Juule, esittele muita, mitä sä ostit sieltä Fuengirolasta. Okei, niin siis tämmönen, tää on tämmönen haaremiasu. Ja siis tää on makeita, mikä on haaremiasu. Siis tää on niinku haalari. Joo, niin tämmönen. Ja sitten menee tästä kiinni vyön kanssa. Tosi nätti. Ja sitten haluatte joku makea vyö ja sit korkokengät. Tää on tosi nätti. Ja sit tää maksoi 12 euroa. Joo, siis tosi makeat vaatteet voi saada tosi halvalla myös. Siis niitä voi olla tosi kalliita tai edullisia. Ei se hinta välttämättä kerro sitä, että onko se niinku makea se asu. No mitä mieltä sä oot siitä, että mä olin 7 synttäreillä ja sä näit sen videon, kun katsottiin viime yönä, kun sairaanhoitaja kävi mua hoitamassa, niin sä katsoit sen mun haastattelun. Ja sit 7 muotipoliisi, joka oli antanut pisteitä eri 7 vieraille ja muille. Niin se, että mä olin saanut 7,5. Ei, mä oon sitä mieltä siitä videosta, että ensinnäkin 2 makeinta asuja, jotka rankattiin huonoimmin, oli Johannan ja sitten tämä valkoinen upea Anna Pohtimo oli se tytön. Niin, joo. Niin, ne oli rankattu huonoimmin ja siis ihan mieletön pochette. Ja siis mä oon sitä mieltä, että tämä maa, niin sitä niinku on kasvatettu sillään ja on koulutettu kasvatuksesta lähtien sillään, että naisen pitää olla mahdollisimman tavallinen ja että naisen pitää niinku mahdollisimman hyvin myös rahallisesti tukea perhettä, ettei vahingossakaan pääse käymään niin, että mies pitäisi huolta naisesta. Tuo oli aika hyvin sanottu. Ja siitähän tulee nää niin sanotut näädät. Ihan bullshit. Niin. Ja ne on mullekin. Ne jauhaa mulle tuolla. Netissä niin? Joo. Kun mä oon nyt 29 ja mä hain kosmetologin. Sä oot 28. Sä täytät syksyllä 29. Mä hain kosmetologin kouluihin. Niin ne kaikki kirkumalla kirkuu tuolla, että milloin mä saan sen koulutuksen. Ja niin, mä en päässyt 7 synttäreille jollain kerran aikaisemmin. Mä en päässyt sinne mun hullujen poikaystävien takia. Mutta että jos tullaan pukeutumiseen, niin siis se Johannan Betsy Johnsonin mekko, siis Johanna laitti oikeasti kävelevällä muotinukelle se päällä. Se on järjettömän hieno mekko ja ihan järjettömän kaunis nainen. Ja sit me ollaan Julian kanssa matkusteltu oikeesti tosissaan paljon. Tää mä tiedän, että alkaa olla kyllästyttää jo ihmisiä varmaan, että me ollaan matkusteltu paljon. Mutta me ollaan tosissaan siis kierretty ympäri maailmaa ja me ollaan asuttu ulkomailla myös. Niin
Meillä on itse asiassa erittäin hyvä vaatemaa, kun me käytetään aika paljon. Meillä on samoja vaatteita, kenkiä, koruja kuin maailman tähdillä. Niin, sähän oot nähnyt, että ketkä muun muassa Betsy Johnsonin käyttää. Maailman tähdet. No niin. Ja siis just näitä Barbie-mekkoja, missä on tyyliä, niin ketkä niitä käyttää? Joo, mut sit noissa bileissä, niin parhaimmat pointsit veti jotkut muijat, joille joku Gina Tricon kauhtuneet verkkarit päällä. Ja ne sai niinku eniten merkintöjä. Mut siis toi on ihan absurdeja, kun siis jos ihminen tilaa Suomesta, mikä on ihan vitun persläpi, niin jos ihminen tilaa Suomesta käsin jonkun Betsy Johnsonin mekon, niin siis se on jo kävelevä vitsi, että sanoi huonot pointset. Jenkeistä, joo. Mutta Betsy Johnsonin, niin sitähän käytetään Oscar-gaalassa. Siis jenkkiläiset tähdet, niin ne käyttää Oscar-gaalassa. Muun muassa Idols-tähdet on käyttänyt samoja mekkoja, mutta... No, tää nyt on tietysti makuunsa jokaisella. Mun pitäisi päästä joskus makutuomariksi sinne ja arvostella jokaisen tyyli. Mutta eipä siitä sen enempää. Kohti jatketaan toisella haastattelulla.